No niin, tervetuloa tähän pikkuseen DNA-tuokioon. Äskettäin laitoin Feissariin hieman kuvakaappauksia minun tekemistä DNA-testeistä, joissa siis näkyy selvästi, kuinka laaja tai kuinka levällään tämä suomalainen susikanta oikeastaan on. Sitä eräs kirjoittaja sitten halusi hieman enemmän lähdeviittauksia, kovempaa lähdekriittisyyttä ja niin pois. Mä ymmärrän lähteiden merkityksen sen takia, että ne tietysti antaa aina selkänojaa kirjoittajalle. Mutta toisaalta minullahan ei nyt ole tapana ollut julkaista mitään semmoista, joka olisi hatusta vedettyä. Ajattelin kuitenkin, että me mennään katsomaan noita Genoskoperin tekemiä testejä hieman tarkemmin. Ja sitä varten jo kirjaudutaan sisään Genoskoperin sivuille. Sinnehän ei pääse muuten ja sen takiahan minä en niitä Genoskoperin tietoja mielellään laittanut jakoon, koska mä olisin joutunut laittamaan samalla tavoin jakoon myöskin käyttäjätunnukseni ja salasanan. Nyt olemme siis minun alueellani katsomassa minun teettämiä testejä. Ja täällä näemme sitten suuren joukon erilaisia elukoita. Me voisimme ottaa täältä esimerkkinä tällainen tapaus kuin hiekka ja veri. Kyseessä on minulle toimitettu lusikalla maasta kaivettu hiekan ja veren sekoinen mössö, joka laitettiin DNA-tutkimuksiin. Taustalla on SRVA:ssa ammuttu liian tuttavalliseksi käynyt susi, tai lainausmerkeissä susi. Susi, kuten tapaan kuuluu, susipaketettoitiin nopeasti jätesäkkiin ja vietiin kaikessa hiljaisuudessa pois. Näissä DNA-testeissä, joita minä teetän, siinä näkyy valtava määrä tietoa näistä eläimistä. Tässä on sellainen otsikko kuin Disorders, josta saamme nähdä, minkä näköisiä koirille tyypillisiä tautia tai muita mutaatioita sieltä voisi löytyä. Valtaosa näistä on sellaisia, joilla meillä ei ole mitään käyttöä, mutta luettelo on pitkä. Yleensä mä katson nämä läpi lähinnä sen takia, että useimmat näistä ei saisi näkyä susissa. Nämähän on koirille tyypillisiä virheitä, joista moni johtaa juurensa tähän koirien, rotukoirien sisäsiittoisuuteen. Sitten meillä on näkyvät ominaisuudet. Tämä onkin juuri tämän hiekka- ja veritapauksen osalta varsin mielenkiintoinen. Näissä näkyvissä ominaisuuksissa on ensinnäkin turkin väri, turkin tyyppi, ruhon koko ja muu morfologia. Kun me kelaamme tätä alaspäin, näemme erilaisia värilokuksia ja mielenkiintoisen tässä on tämä piebald tai extreme white spotting, joka siis tarkoittaa valkoista tai laikukasta, sellaista kuin esimerkiksi spanieleilla on, jossa on tosi täysin valkoisia alueita ja sitten täysin mustia tai täysin ruskeita. Tällä sudella oli siis tällainen piebald-ominaisuus.
Sitä kukaan ei ole pystynyt verifioimaan, mitä siinä oli todellisuudessa. Kukaan ei älynyt kuvata sitä. Poliisit käärivät tämän ohjeettensa mukaisesti jätesäkkiin ja sitten oli menoa. Tällä on toinen piirre, settle down. Eli tällä on satula, tällainen shepherdille tyypillinen satula. Ja sehän ei myöskään ole sudelle tyypillinen ominaisuus. Mennään katsomaan tätä Turkin rakennetta, coat type. Tämä on lyhytkarvainen. Tämä on korli, eli kihara. Meillä siis on suomalainen susi, joka on lyhytkarvainen, piebald ja kiharaturkkinen. Mitä minulle ensimmäisestä tulee mieleen tässä? Joku terrieri. Olisivatkohan ne ampuneet terrierin sukulaisen siellä? Tuskin pahan. Jatketaan tätä tarkastelua. Mennään näihin geneettisiin suhteisiin, koska tässä on nyt ne asiat, joista puhuimme aikaisemmin tuolla netissä. Näissä populaatiotutkimuksissa yleensä tulokset kerrotaan tällaisilla 2- tai 3-ulotteisilla graafeilla, jossa jokainen piste edustaa yhtä eläintä. Ja sitten tarkastellaan näiden eläinten geneettistä etäisyyttä toisestaan. Siis jos se ovat hyvin lähellä samaa rotuun kuuluvaa esimerkiksi, niin silloin muodostavat tällaisen tiiviin kasan. Mitä suurempi tämä ominaisuuksien hajonta on, sitä suuremmaksi myöskin paisuu sitten tämä populaatio. Tässä kuvassa minun teettämät DNA-tutkimukset näkyvät renkaina. Ja poistetaan alkuun minun tutkimukset, jolloin tässä jää jäljelle sellaiset suomisudet, joiden kudosnäytteet on toimitettu Genoskoopperille lähinnä tällaiseksi referenssitietokannaksi. Todennäköinen lähde on Oulun yliopisto, josta lähteet ovat kulkeutuneet Helsingin yliopiston koiragenetiikan laitokselle. Ja Hannes Lohi on ne sieltä luovuttanut Genoskoopperille. Mehän tiedämme, että professori Hannes Lohi on keskeinen vaikuttaja Genoskoopper Oy:ssä. Nyt näemme kaksi merkillisyyttä tässä. Ensinnäkin tarkastelemme tätä susipopulaatiota täällä. Se on vähän venähtänyt niin kuin kuminauha. Jos me olettaisimme jotakin, voisimme olettaa, että tämä tiivis rypäle täällä alhaalla edustaisi niitä niin sanottuja suomisusia. Ja mitä kauemmas tästä rypäleen painopisteestä mennään, sitä kauempana me olemme myöskin geneettisesti näistä susista. Ja kuten näemme, näitä suomisusia tuolla ylhäällä näkyy tämä Grey Wolf Finland-teksti, välähtää tuolla vasemmalla. Aina kun siirrän kursorin tai hiiren tällaisen sinisen pallon päälle, siihen tulee sen suden tunnistetiedot. Ja nämä on kaikki sitä Grey Wolf Finland, eli todennäköisesti tämä aikoinaan Oulun yliopistosta saatua verrokkitietokantaa. Täällä oikealla näkyvät
yhdysvaltalaiset sudet. Se, että tämä on näin tiivis, voi johtua tietysti siitä, että geneettinen hajonta Yhdysvalloissa on pienempi. Tai sitten tämä otanta ei ole koko susikantaa edustava, vaan tämä on otettu esimerkiksi Yellowstonein susista. Keskellä tätä populaatiota näemme tämän K1511, eli tämän hiekka- ja verisuden. Mitä tästä pitäisi sanoa? Nythän me voisimme olettaa, että Suomi-susien, aitojen, puhtaiden susien geneettinen painopiste sijaitsee jossakin tämän renkaan sisällä. Saman renkaan sisälle asettuu sellainen susi, jolla on piivalturkki, kiharaturkki, lyhytkarvainen, josta minä jo käytin sanaa terrieri. Tämä tietysti hieman kyseenalaistaa tämän kokonaisuudessaan tätä susien populaatiogenetiikkaa ja sen luotettavuutta. Mutta se on toinen asia. Lisätäänpäs tähän minun ottamat hukat. Me näemme tästä, että mun näytteet noudattavat jotakuinkin samannäköistä haitaria kuin nämä Oulun näytteet. Sillä erolla, että mä olen nähnyt joko henkilökohtaisesti tai valokuvia useimmista näistä hukista. Aloitetaan tuolta ylhäältä. Ilmestyy tuonne ylävasemmalle teksti K1502. K1502 on 2015 vuonna Perhossa kannanhoidollisessa metsästyksessä ammuttu susi. On todella kaukana näistä muista suomisusista. Siellä on toinen, K1508. K1508 on Lestijärvellä, itse asiassa meidän hirvialueella ammuttu susi. Tämän suden alkuperä lienee Perho. Kolmas pallukka K1504. Myöskin Perhossa ammuttu susi. Se oli toinen näistä kahdesta Perhossa ammutusta sudesta. Silloin 2015. Nyt ei siis puhuta 2013 susista. Nämä ovat hyvin erillään ja nämä perholaiset sudet muodostavat oman reunapopulaation täällä aivan selvästi, jolla on jotain keskenäisiä yhteyksiä tai geneettisiä yhteyksiä. Sitten löydämme sieltä samasta joukosta Washing Solution MS, verta ja 7 millilitraa etanolia. Tässä on itse asiassa tullut hieman väärä nimi alkujaan, kun tämä näyte lähetettiin, koska siinä otettiin vain näytepullon päällä ollut etiketti ja laitettiin tämän elukan nimeksi. Todellisuudessa tässä on meidän kaikkien tuntema aulikoira. Minä puhun aulikoirasta mieluummin kuin aulisuudesta. Se sijoittuu tähän samaan ryhmään näiden perholaisten kanssa. Ja kuten me kaikki olemme kuvissa nähneet tästä aulista, niin eihän se ole suden näköinen. Kyllähän se muistuttaa jotain pientä koiranpentua pikemminkin kuin sutta. Tähän samaan rypäleeseen kuuluu myöskin useita Oulun yliopiston verrokkitietokannassa olevia susia. Se sitten, missä tämä raja kulkee, missä kulkee
puhtaan suden ja koirasuden raja, sitä en tohdi mennä sanomaan. Selvää on kuitenkin, kun puhutaan Suomen susien sisäsiittoisuuksista ja suppeasta kannasta ja kaikkea muuta, että tässä on jotain todella hämärää. Näin levällään se ei kuitenkaan pitäisi olla. Tätä kuvaa voi kierrättää ympäri, eli tämä on niin sanottu 3D-kuva. Ja tällä voidaan tarkastella juuri sitä, että jossakin suunnassa tämä etäisyys voi olla varsin pitkäkin. Se vaan toisesta suunnasta katsottuna ne asettuvat päällekkäin, ikään kuin nämä tässä näin. Kun muutetaan, niin niiden etäisyys muuttuu hieman. Se on tämän näytön hyvä puoli. Tästä näemme myöskin toisen haaran, joka menee pelottavan kauas tuonne sivulle. Tässä löytyy muun muassa Pohjois-Karjalassa 97 ammuttu elukka. Myöskin erittäin kaukana tuolta keskustasta. Pohjois-Karjala 87 toinen. Pohjois-Karjala 94 ammuttu elukka. Tämä ongelma siis nyt on ollut jo pitemmän aikaan. Eli niin kuin olen aikanaan sanonut, me emme oikeastaan puhu hybridisoinnista, me puhumme integressiosta. Eli kauan sitten tapahtuneesta hybridisoinnista. Voimme vaihtaa tätä kuvaa hieman ja tarkastella juuri sitä Facebookissa ollutta kuvaa. Nyt näemme sudet suhteessa koiriin. Meillä on suuri joukko koiria. Täällä alareunassa näemme nämä värit ja niitä vastaavat koirarodut, miten ne sijoittuvat tänne geneettiselle kartalle. Me näemme siis sen, että koirat erottuvat selvästi susista. Siitä ei ole kahta puhetta. Mutta tullaan näihin kahteen koirasuteen ja aspin tai tämän virallisen verrokkiaineiston susiin. Me näemme täällä elukan, josta mä olen käyttänyt nimitystä rellu. Tämä koirasusi tai koira ammuttiin Perhossa 1994 sen tunnetun koirasusijahdin yhteydessä. Se sijoittuu siis näin kauas susista. Jos me verrataan tämän rellun etäisyyttä koiriin ja susiin, niin huomaamme, että se on itse asiassa paljon likempänä koiria kuin susia. Sen takia se olikin koirasusi. Tässä on toinen mielenkiintoinen näyte. SPK-narttu. Kyseessä on siis Kuusamon suurpetokeskuksen narttupentu vuodelta 2015. Kävin nukuttamassa tämän ja sen isän ukon 2015 syksyllä ja otin niistä verikokeet. Tämä on siis selvä. Me tiedämme tästä SPK-nartusta, että se on suden ja koiran risteymä. Tämän SPK-nartun äidistä minulla ei ole geneettisiä näytteitä testattuna yksinkertaisesti siitä syystä, että mikä koira, se on oikeastaan täysin epäolennaista, mihinkä se asettuu tuolla kartalla. Mutta sen isästä on, eli Igorista. Ja Igorin löydämme tuosta, täältä ylhäältä jostakin, täytyy pikkusen kääntää. Tuossa. Eli tästä löytyy Igori. Sekään ei ole puhdas susi, jos nyt näin sanotaan.
Se on pikkusen koiramainen, pitää sisällään pikkusen rakkia, mutta se on kuitenkin tämän SPK-nartun isä. Tässä näemme selvästi siis, että kun tällaiseen genomiin siirretään koiranverta, niin tämä jälkeläinen kohti koiria. Taas jos ajateltaisiin, että tämä SPK-iikori astuisi tämän SPK-nartun, niin niiden jälkeläiset olisivat mahdollisesti jossakin tässä puolessa. Mutta se karu tosiasiahan on se, että tuossa löytyy Grey Wolf Finland, joka siis on suomalainen niin sanottu villisusi, joka täyttää kaikki koirasuden tunnusmerkistöt. Ainakin noin geneettisesti. En tiedä, minkä näköinen tämä on sitten oikeasti. Täällä kasassa löytyvät muuten nämä Grey Wolf United States, eli yhdysvaltalaiset sudet. Ja tuolta yhdysvaltalaisten susien vierestä löytyy myöskin Altai-vuoristosta venäläisen suden tiedot. Huomaamme siis, että jos me nyt uskotaan, että venäläiset sudet mahdollisesti olisivat aidompia susia kuin suomalaiset sudet, niin silloin voisi kuvitella, että koko tämä nippu täällä yläoikealla on väärässä paikassa, mutta se ei välttämättä pidä paikkansa. Palataan sitten takaisin. Katsotaan, mitä muuta me saamme tästä testistä. Mä voin eristää niin sanotun DNA-sertifikaatin näistä koirista tai susista. Sertifikaatti perustuu niin kutsuttuihin mikrosatelliittimerkkigeeneihin, joita tässä on 18 kappaletta, plus sukupuolta osoittava merkkigeeni tässä alaoikealla. XX tarkoittaa, että se on naaras. Näistä merkkigeeneistä katsotaan esimerkiksi tuo AHT121. Sillä on alleeliarvot 98 ja 102. Tämä siis kertoo, että arvon 98 se on perinnyt toiselta vanhemmaltaan ja arvon 102 toiselta. Nämä ovat sitten ominaisuuksia, eräänlaisia sitä elukkaa kuvaavia geneettisiä ominaisuuksia, jotka ovat periytyneet vanhemmin. Se, onko tämä 98 peritty isältä vai äidiltä, sitä me emme pysty tällaisen sertifikaatin perusteella sanomaan. Jos meillä on näiden vanhempien sertifikaatit, niin silloin näemme luonnollisesti, että kummasta on tullut mitäkin. Koska nämä periytyvät sitten eteenpäin taas, kun tämä naaras pariutuu jonkun uroksen kanssa, niin jälkeläinen saa joko tämän 98 tästä tai tämän 102. Tämä on sitä satunnaisuutta valintaa, jota luonto harrastaa tällaisen monimuotoisuuden ylläpitämiseksi. Suomalainen populaatiogenetiikka, silloin kun määritellään susien puhtaus, niin perustuu juuri näihin mikrosatelliitteihin. Heillä on yksi vähemmän kuin minulla on tässä, eli siellä käytetään 17 merkkigeeniä ja niistä saadut alleeliarvot. Miksi mä puhun tästä? No siksi, että jos verrataan tätä populaatiotutkimusta tähän, niin suomalainen susitutkimus käyttää siis 17 mikrosatelliittia
minä käytän tässä 6000, 6 ja 3 nollaa, 6000 niin sanottua SNP, emäsparjako merkkigeeniä. Tämä antaa huomattavasti paremman tuloksen, tarkemman tuloksen kuin tuo vanha mikrosatelliitteihin pohjautuva. Mutta niitä ei voida verrata yksi yhteen, koska yksi mikrosatelliitti, merkkigeeni, voi saada 10 eri arvoja. Niin kuin näimme tuossa aikaisemmin, niin tässä on esimerkiksi 98, se voisi saada arvon 98, se voi saada arvon 102, se voi itse asiassa saada 30 erilaista arvoa tämä merkkigeeni. Ja sen takia näitä ei siis voida verrata ihan suoraan päin, kun taas nämä niin sanottu SNP-arvot, ne eivät voi saada käytännössä 2 arvoa. Mutta tarkkuus on kuitenkin, puhutaan varmasti tuota luokkaa 200 kertaa tarkempi. Ja tämän päivän tieteessä voidaan hyvinkin eristää jo 170 000 SNP-merkkigeeniä, ja mulla on itselläni eristettynä koko genomi muutamasta sudesta. Eli muutama miljardi näitä merkkigeeniä. Tässä luultavasti on yksi näitä keskeisiä syitä siihen, että me emme löydä näitä risteymiä Suomesta, vaikka ne on tarjolla suoraan silmissä. Siitä on jo näyttöä kansainvälisissä tutkimuksissa, että pitäisi olla 2-3 kertaa enemmän noita mikrosatelliittimerkkigeenejä esimerkiksi, jotta pystytään löytämään tällaiset hybridisoinnista. Tai palataan vielä tähän käsitteeseen. Puhutaan mieluummin introgressiosta kuin hybridisoinnista. Eli hybridisointi, joka on meidän tapauksessa tapahtunut 1980-luvun ja 1990-luvun aikana. Silloin kun joukko tunnettuja suomalaisia susitutkijoita teki tätä risteyttämistä ihan omaksi iloksi ja jättivät niitä todennäköisesti luontoon. Mutta nämä on niitä niin sanottuja vaiettuja salaisuuksia. Itse olen yrittänyt saada nämä mikrosatelliittiarvot Oulun yliopistolta Perhon oikeudenkäyntiä varten. Puolustus ei sitä koskaan saanut, eli puolustus joutui siinä hapuilemaan pimeässä. Perusteena pidettiin, että minä en ole pätevä tutkimaan näitä numerosarjoja, tietämättä sitä, millä tavoin minä niitä aion tutkia. Toinen peruste, jolla tämä evättiin minulta, oli se, että jos tämä aineisto joutuu minun käsiini, niin se menee arvottomaksi. Voi tietysti olla niin, että jos minä löydän nämä koirasudet tästä aineistosta, niin todetaan, että koko Suomen susitutkimus on mennyt arvottomaksi. Kiitoksia.